Mä oon tänään haastattelemassa Tampereen kulttuurimatkan osallistujia. Mikä sun nimi on ja minkä ikäinen sä oot? Aatu, 15 vuotta. Minkä arvosanan sä antaisit tälle kulttuurimatkalle? 5, koska tää oli tekemistä ja hyvää ruokaa. Suosittaisit siitä tätä kaikille helsinkiläisille? Joo, ehdottomasti. Kiitos. Mitkä teidän nimet on, minkä ikäisiä te olette? Tuve on 13. Maija jo 14. Kella jo 13. Lili 14. Mikä oli teidän lempiaktiviteetti täällä ja miksi? No, toi saunalautta, koska se oli tosi kiva. Joo, ja varmaan se paljusin, koska oli kiva kuunnella kaikkia juttuja. No toi saunalautta ja siellä oli hyvä meininki. Joo, saunalautta. Se suppelu oli kivaa. Kiitos. Minkä ikäisiä te olette ja mitkä teidän nimet on? Mä oon Lauri, mä oon 15-vuotias. Mä oon Juho ja mä oon 34-vuotias. No, te olette järjestämässä tätä matkaa. Oliko tää teidän mielestä onnistunut ja miksi? Mun mielestä oli todella hyvin onnistunut ja se johtui siitä, että me oltiin järjestänyt tätä niin pitkään ja tosi hyvin, joten tää oli kyllä tosi onnistunut siihen. Oli onnistunut. Kaikki sujuu kauhean sujuvasti ja musta tuntuu, että suurimmalla osalla ainakin, ellei jopa kaikilla oli tosi kivaa. Seuraa, niin sä voit päästä ensi matkaan.